Tervetuloa seuraamaan mun arkipäivää täällä EF San Diegon kampuksella. Mun päivä alkoi ihan tavallisesti sillä, että menin kaveritten kanssa syömään aamupalaa. Ja sit aamupalan jälkeen, ennen kuin koulu alkoi, niin me mentiin ottamaan aurinkoa ja uimaan altaalle, koska oli niin lämmin. Ja altaalla me oltiin noin pari tuntia ennen kuin me mentiin syömään ja laittautumaan koulua varten. Ja tänään meillä ei oikeastaan ollut mitään normaalia tunteja, vaan meillä oli koe. Ja tää on siis tasokoe, joka mittaa englannin kielen taidon. Ja tää koe meni kyllä ihan hyvin, ja sen jälkeen menin huoneeseen vähän chillailemaan. Noin puolen tunnin jälkeen mä pakkasin mun kamat ja me laittauduttiin, koska tänään oli luvassa EF:n aktiviteetti, nimittäin Dolphin Whale Cruise. Tätä aktiviteettia mä olin ottanut niin pitkään ja mä olin niin innoissani. Ja mä en olisi ikinä voinut uskoa, että miten me nähtiin tällä laivareissulla. Me nähtiin siis monia satoja delfiinejä, jotka tuli meidän laivan ympärille, ja tää oli ihan uskomatonta. Siis kattokaa nyt vaan tota. Mä en oo ikinä mun elämässä kokenut mitään tällaista. Myös näiden upeiden delfiinien lisäksi me nähtiin hai ja valas. Siis mä en kestä mikä tuuri meillä oli. Me oltiin ihan innoissaan. Ja ihan auringonlaskuun asti nämä delfiinit oli meidän vierellä. Tätä laivareissua mä en kyllä ikinä tuu unohtamaan. Mut joo, sit kun tää aktiviteetti loppui, niin me mentiin Taco Bellin kautta kampukselle. Ja siellä me syötiin ja chillattiin koko loppuilta. Siinä oli mun päivä. Pus pus!